Laitan töihin. Mä olen tämmönen akuankka leikka. Hyvin leikka. Oho. Hyvin leikka. Oho. Tämmönen. Hieno akuankka leikkuri. Hyvä puimu. Oh, mikä tän merkki? Mikä tän merkki on? Tämä on joku suvikäälie. En tiedä. Lähdäpä kattoo junaa tulle. Päästäänkö me mihin? Ehitäänkö? Ehitäänkö kun vaan junna? Aika pimiä saa. Kohta mennään. Sehän se on. Rovaniemeltä tulee juna. Aika hiljaa. Tuonne. Vittu hämäystä, se oli puu. Puuta täällä. Ei. Voi voi.